Positiivinen markkinointi. No, yleisesti sellainen markkinointi, mainostaminen, missä yleensä yritetään esitellä jotain hyväntekeväisyysjuttua tai jotain ongelmia tässä maailmassa tai miten niitä voisi korjata tai sen ideana, tavoitteena on tehdä ihmisille parempi mieli, tehdä heistä tietoisempia, jotain tämän kaltaista. Ja mietin, että niinku, tämä on yksi mahdollinen tulevaisuuden vastapaino tämmöiselle markkinoinnille, missä tavoitteena on enemmänkin manipuloida kuluttajia niin sillä tavalla, että ostettaisiin jotain brändejä, mutta tietynlaiset tietoiskut ja kampanjat näiden yritysten toimesta, tupakkayhtiöt on esimerkiksi hyvä esimerkki, yes. Mut joo, niin on hyvä esimerkki siitä, että tehdään vastakampanjaa ja vastainfoiskua. Mutta nykyiset internetin jakovälineet ovat mahdollistaneet sen, että ihmiset voivat vastaa omalla massallaan tälle ilman rahan käyttöä. Tai ehkä rahankin käytön kautta sillä tavalla, että tehdään isolla massalla paljon pieniä lahjoituksia ja saadaan kasaan erilaisia dokumentteja. Tai joku YouTube-videokin, jota sitten vain markkinallisesti monesti pitää muiden yritysten maksaa, että sitä näkyy kaikkialla, mutta voidaan tehdä niin, että nämä kuluttajat itse järjestää tähän markkinointiratoriikka. Joo, mutta kuitenkin katsojat ja ihmiset itse voivat jakaa tätä video Facebookia ja muiden sosiaalisten medioiden välityksellä. Ja mä mietin, että voisiko meillä olla jossain vaiheessa jotain positiivisen markkinoinnin yksikköjä. Itsehän tuli esimerkiksi mieleen, aikoinaan toteutettiin tuossa Align the Bottonin jaksossa tai tämmöisessä 6-5-osaisessa sarjassa, jossa pohdittiin elämää ja mitä filosofia voisi tarjoa elämälle apuja. Niin siinä toteutettiin tämmöinen mainos ja hän meni ihan mainostoimistoon, jossa oli ideana herättää ihmisiä ajattelemaan. Ja se mainos oli muistaakseni sellainen, että missä oli semmoinen iso talo ja juuri semmoinen mainos, että tämä on sun tavoite, että tästä sä löydät onnea. Niin siellä oli semmoinen se iso talo, auto ja nurmikkaa, kaikkea tämmöistä American Dream juttua. Niin siellä alhaalla oli happiness isn't in here, tai jotain tämän tyyppistä, tästä ei löydä onnellisuutta, tai ei sisällä onnellisuutta, niin se oli, ei sisällä onnellisuutta. Tämmöinen vähän niin kuin disclaimeri. Suomen kieli, niin vaikeeta. Mut joo, tämän tyyppisiä mahdollisuuksia haluaisin itsekin nähdä enemmän, ja meillä on vihdoinkin välineet siihen, että ei tarvitse käyttää rahaa. Eli siinäkin oli tietenkin ostettu se mainos tämmöiseen metroasemaan muistaakseni, ja sinne joksikun viikoksi. Ja ihmiset sitten aina pysähteli kattoa, ja sitten huomasi, että mielenkiintoista. Ja totta kai meillä on myös uusia tämmöisiä tapoja, kuten flashmobit on nyt tullut, ja oikeastaan riasaksi astikin, mutta trendi on nyt aika paljon laskenut, jossa pystyttiin pysäyttämään kaikki ihmiset ajattelemaan jotain tiettyä asiaa. Ja sitten oli esimerkiksi tämä kokeilu, missä laitettiin tämä viulisti, maailman huippuviulisti, Joshua Bell soittamaan täällä jossain asemalla. Ja eti kun ihmiset maksaa siitä normaalisti hirveitä summia niistä lipuista, ja tämä sai taas medianäkyvyyttä, ja niin tässä on hyvä esimerkki, miten me voidaan tuoda tähän maailmaan myös hyviä asioita ja ajatuksia herättäviä asioita kaiken niin kuin negatiivisen uutisoinnin ja sitten manipuloivan markkinoinnin lisäksi. Ja näkisin, että tässä olisi meillä uudenlaista aktivismia. Totta kai puhun oikeastaan, pitäisi puhua varmaan 10 vuotta sitten, niitä olisi ollut jotenkin inspiroivaa uuttakin joillekin ihmisille, mutta kuitenkin puhun nyt siitä. Niin uudenlaista aktivismia ja muuta, missä pystyttää vaikuttamaan suureen osaan ihmisiä samaan aikaan ja muullakin kuin rahalla. Koska ihmiset, jotka saavuttavat asemansa rahalla tai yhtiöt, niin he pyrkivät vain kasvattamaan sitä omaa voittoa ja muuta. Mutta nyt ihan oikeastaan täysin köyhäkin ihminen voi, jos on hyvät taidot tai on hyvä verkko
verkosto, niin saada tällaisia muitakin ideoita ilmoille. Totta kai tämäkin on kaksiteräinen miekka, ja meiltä löytyy paljon tietynlaisia hyvän tahdon juttuja, jotka lopulta ovat enemmänkin huijauksia tai jotain tosi huonosti harkittuja tekoja. Esimerkiksi Koni 2012 on edelleenkin mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että mitä tämä terän toisessa päässä oleva asia voisi tarkoittaa. Ihan lyhyesti kyseinen video oli, niin kuin tuli 20 vuotta, 30 vuotta myöhässä, ja siitä videosta oli enemmän haittaa sille asialle kuin hyötyä, joka on yleensä, jos miettii hyvän tekeväisyyttä, niin vähän outo asia, että itse teolla on enemmän haittaa, mutta ihmiset unohti se aika nopeasti, mikä ettei, ja sitten sen hetkellä niin jakoivat sitä kaikkialle. Totta kai tässä nyt voi olla kyyninen, mutta totta kai tässä voi olla siinä mielessä optimistinen, että ihmisiä kiinnosti, että he tekivät tätä. Ikävä asia oli vaan, että se kaikki jakaminen ja kiinnostus meni täysin hukkaan, ja se osoitti aika suurta hyväuskoisuutta ihmisiltä. Ja ehkä sellaista, että itse videon nähtyäänkin voi jo pitäisi herätä aika monta kysymystä siitä, että mitä tämä nyt oikein on. Ja videohan oli aika pahan luokan propagandaa, eli siinä ei ollut asiaa ollenkaan. Ja se ei yhtään keskittynyt siihen, mikä on sen jutun pointti, jos sillä olisi ollut pointti. No niin, siitä dissauksesta nyt eteenpäin. Mä itse haluaisin vaan nähdä enemmän netissä ja muualla semmosia, että missä kyseenalaistettaisiin paljon asioita, käytetään niitä samoja markkinoinnin ja muun mainonnan tekniikkoja, joilla saadaan huomiota, mutta vähennetään sitä manipulointiastetta hieman ja enemmänkin tehdään helposti nautittavia tiedollisia välipaloja, joilla ihmiset voivat saada jo innoituksen ja tehdä ryhmänä paljonkin jonkun asian eteen. Tietenkin me vaan vaaditaan ennen tätä ajatteluyhteiskuntaa tietoyhteiskunnan lisäksi. Eli sellaista yhteiskuntaa, joka pystyy suodattamaan Koni 2012 tapaiset videot. Semmoinen yhteiskunta, jossa riittää niin paljon kriittisiä ääniä, että ihmiset pystyvät saamaan viestiä niin kuin suoratettua muilta ja vähän itsekin katsomaan, että mistä tässä on kyse. Ja ajatteluyhteiskunnassa tarkoitetaan yleisesti, että vaikka on tämä kauhea määrä tietoa ja muuta, me osataan luokitella tietyt tietolähteet, me osataan ymmärtää tiettyä mediaa, me ymmärretään milloin meitä manipuloidaan liikaa älkyn propagandalla, ja me osataan nimenomaan suorattaa se oikea viesti sieltä. Vastuu on tietenkin siis katsojalla ja sen videon tekijällä kummallakin yhteisesti. Meillähän on nyt myös, Suomessa on nyt alkanut tämä mesenaatti, joka on suomalainen vastine Kickstarterille, ja sitten on tietenkin se Kickstarter. Näillä asioilla pystytään tekemään paljon hauskaa, mutta myös paljon merkittäviä asioita. Olisi myös hienoa, jos tänä verkostoitumisen, ja nyt puhutaan niin kuin internetverkostoitumisen aikana, me myös voitaisiin luoda erilaisia yhteisöjä ja kommuuneja, ja mahdollisesti myös tietoverkostoja. Eli tietoverkostoja, jossa olisi vaikkapa erilaisia ihmisiä erilaisista aloilta, asiantuntijoita, myös tavallisia tallaajia ja muita, jotka voisivat yhdessä tuottaa erilaista tietoa, tai analysoida muiden tietoja, tai tuottaa tietoja ja analysoida sitä muille. Ja tehdä verkostoja, jotka voisivat sitten yhdessä käsitellä erilaisia asioita, ja myös yli maiden rajojen, yli poliittisten ideoiden rajojen ja muiden. Eli tässä nyt mielessä hahmottelen jotain uutta utopiaa, mutta näin menisi hienosti yhteen tämä niin sanottu positiivinen markkinointi ja sitten nämä verkostot. Ja sitten tietenkin myös sekin, että päästäisiin individualismista myös kollektiivisuuteen ja hyvässä mielessä. Eli ne huonot asiat individualismissa, joka on se, että ei välitä muista ihmisistä, elää hirveän itsekeskeisesti, ja sitten tämmöinen hedonistisen
dekadenssin vaara, eli tämmöisen rappiollisuuden, jossa vaan halutaan nopeata fiksiä aivoille, että päästään eteenpäin tekemään lisää rahaa, että saadaan lisää nopeita fiksejä aivoille. Ja hyvä asia on tietenkin se, että internetistä pystyy päättelemään sen, ettei niinku, et mainstreamissa pystyy myös olemaan ajatuksia herättäviä asioita, jos ne tehdään tietenkin oikein, ja nyt puhutaan ennenkin sitten retoriikasta, eli millä tavalla se asia esitetään. Ja retoriikalla on huono kaiku, mutta mä voin aina antaa esimerkin. Mielestäni olisi erittäin hienoa, jos saataisiin tälle kestävyysvajeelle uusi tahtotila. Kiitos. Siinä on totta kai se esitystapa, että se on sellainen, että ei nukahda. Pystyy pitämään ihmisten mielenkiintoa yllä. Ja pystyy puhumaan kaikille samalla tasolla. Eli ei tahtotila sanan käyttöä, ei kapulakieltä, eikä mitään viittauksia kauhean määrään erilaisia termejä ja teorioita ja ihmisiä ja kirjoja ja muita selittämättä, mitä ne tarkoittaa, vaan itse asia. Siihen voi laittaa teorian, sen teorian selitys yhdessä lauseessa, loppupäätelmä ja loppusitaatti, bla bla bla, jotain tämmöistä. Ja sitten se, että kun meillä kaikilla on meidän tuotantolaitos, eli tietokone, ja sitten meillä on älypuhelin, me voidaan kuvata, niin kuin minä teen, äänittää ja leikata, edit, ja sitten laittaa efektejä ja muita, tehdä siitä mediana tehokas, se itse asiassa vaadi paljon, eli YouTuben yksi tämmöinen hyvin kliseinen, ja mitä yleensä tapahtuu, mitä en itse toteuta, en osaa toteuttaa, eikä ole aikaa toteuttaa ja tekosyitä. Sellainen, että ihminen puhuu tässä, editoidaan kaikki silleen kohdat pois. Laitetaan, että ja tiesitkö, että meidän talouden pitää olla, ja sitten siihen laitetaan näitä kuvituskuvia taloudesta, ja tähän tulee joku laatikko, ja siinä näkyy semmoista hassuja kuvia ja muita, että saadaan tehostettua sitä viestiä, tehdään näissä kiinnostavaksi, että se on jopa viihteellistä. Näin. Ja tämähän on oikeastaan mahdollista kaikilta ihmisiltä ja tiettyyn pisteeseen asti, siis pieni koulutus siitä, että mitä hei YouTubesta vai katsoa jonkun videon, lataa jonkun avoimen lähdekoodin, videoeditointiefekti jonkun editorin ja alkaa tekemään. Ja tässä sitten meillä tulee tietenkin vastaan tämä, mä en tiedä, se on vaikea sanoa, no siis puhutaan nyt niin kuin jostain näistä Googlen, Facebookin tavoista vaieta tällaisia ääniä, jotka pyrkivät puhumaan näistä asioista, koska heillä ei ole tarpeeksi statusta tai rahaa. Facebookhan tietenkin tekee niin, että voit boostata, yritykset voivat boostata niiden tiettyjen statuksien näkyvyyttä, voivat yksityiset henkilötkin voivat boostata omien statuspäivitysten näkyvyyttä, joka mielestäni tekee aika ikävän tilanteen ja herättää aika pahoja mielikuvia tai tulevaisuuden kuvia, mitä tulee tapahtumaan. YouTubessa esimerkiksi kommentit ovat muuttumassa siihen suuntaan, että voi olla epäsuosittuja henkilöitä ja suositut YouTube-käyttäjät ovat niin kuin eniten näkyvillä tai jotka saavat enemmän tykkäyksiä ja muuta. Ja tämäkin on tosi pelottavaa, koska mitä jos joitakin pyritään vaientamaan. Esimerkiksi ei ole kauhean vaikeaa jollain zombi-tietokoneverkostolla niin kuin ihan vaan tehdä vääriä feikkikäyttäjänimiä ja alkaa antamaan jollekin huonoa mainetta, jota on sitten, miten sitä korjataan, miten sä voit esittää Googlelle, että hei, mä oon mustamaalattu. Sä voit myös olla itsekin, että mä oon oikeasti ollut mustamaalauksen arvoinen. Sitten tietenkin taas tämä statusasia, joku suosittu YouTube-käyttäjä, no sehän voi olla joku ihan täys tyhjäpää, joka vaan tekee jotain bla bla videoita, jos ei mitään järkeä ja saa sen takia paljon katsojia, katselukertoja ja tilaa ja sitten hän laittaa vaikkapa johonkin poliittiseen videoon, kun poliittisen kommentin, joka on jotain blablabla, ei mitään järkeä ja se näkyy tosi paljon.
ja tietenkin YouTuben yleinen maailma, jossa pyritään keskittymään enemmän viihteellisyyteen kuin näihin nimenomaan näihin hyviin puoliin, jotka ovat nimenomaan kaikkea muuta kuin pelkkää viihteellisyyttä. Totta kai sitäkin, mutta myös jotka pyrkivät vaikkapa olemaan aktivismin jatkeena ja muuta tällaista. Onneksi on vielä tagit ja muut käytössä, eli videoita voidaan nähdä ja videoita voidaan linkkailla totta kai. Mutta sitten jos Facebookikin, jos siellä niitä videoita yrittää linkkailla, niin jos Facebookista tulee semmoinen, että niitä ei näy niitä linkkejä, koska ne ei ole kiinnostavia, niin näin se vaan menee. Itse oikeastaan juurikin tykkään pitääkin Facebookissa. Facebookissa ihan silleen ei tuttuja, ei ihan mitään kavereitakaan, jotta heihin voisi vaikuttaa mahdollisesti. He saattaisivat itsellä tästä statukseen kommentin jostain ja voi siitä esittää omat näkemyksensä. Mutta katsotaan, totta kai onneksi internet on semmoinen, että se pyrkii korjaamaan näitä ongelmia, mitä on. Eli varmasti meille tulee Facebookille, Google Plusalle vastine, joka pyrkii tarjoamaan sellaisen kanavan, missä rahalla ei saa. Ja meillähän on pitkään ollut foorumit tietenkin, ja niitä on ihan lukemattomia foorumeita. Googlella ne löydetään, ja mitäs Google tekee niiden hakutulosten kanssa? Google tekee sinulle tiedollisen kuplan, eli se, että mitä olet etsinyt aikaisemmin, mitä käyttäydyt netissä, niin heittää niitä mieluummin sulle. Ja yleensä vain seinää toistaiseksi, koska ne algoritmit on aika paskat. Mutta myös sekin, että voi olla, että sulle ei tule vastaan sellaisia asioita, jotka sinua oikeasti kiinnostaa, vaan sinne tulee vastaan sellaisia asioita, jotka voisivat manipuloida sinua ostamaan jotain. Ei sellaisia asioita, jotka voisivat saada sinut kiinnostuneeksi jostakin. Toki onneksi Google nyt ei ihan tässä ole täysin. Että Google toistaiseksi kyllä pysyy myös siinä, että niiden asioiden ei tarvitse olla markkinoitavissa. Mutta ei me koskaan tiedetä. Onneksi tietenkin on vaihtoehtoisia hakupalveluita. Kuten sanoin, internet onneksi jollakin tavalla korjaa itseensä, mutta ne ei tietenkään ole ihan yhtä hyviä, eikä koskaan varmaan voikaan olla kuin Google, koska tarvii pätäkkää. Joo, jos tässä oli joku punainen lanka, niin kerro se minullekin. Ei kyllä tässä oli. Tässä oli nyt tämmöistä karkeata viivojen piirtelyä siitä, että mitä positiivinen markkinointi ja nämä internetverkostot voisivat liittyä yhteen, minkälaisia ongelmia siinä tulisi, minkälaisia mahdollisuuksia siinä olisi ja minkälaisia uhkia siinä olisi. Eli melkein perinteinen SWOT-analyysi, näin niin kuin bisneksissä yleensä on. Strengths, weaknesses, opportunities, threats. Joo, näin se olikin. Muistan vielä. Sarasvuo, missä on? Joo, onko näkemyksessä mitään järkeä? Ajatteletko itse, että olisi muita parempia keinoja toteuttaa tätä? Onko meillä liikaa puhetta siitä, että internet pelastaa kaiken, yksilöt siellä koneiden ääressä laittavat kaapun ja viitan päällensä ja huppu sojottaa ja nyt muuta maailmaa? Onko meillä ehkä liian glorifioitu kuva tästä toiminnasta? Onko aktivismi loppujen lopuksi erittäin passiivista netin välityksellä? Onko anomuumit, leguaanit, eli anonyymeys, ryhmä täysi pellejä ihan hukassa? Ja olisiko meillä muitakin uhkia mahdollisesti kuin mitä luettelin? Joo, sitten, että tuleeko myös internet muuttamaan tätä kapitalismia täysin? Ja mitä sitten mieltä olet tästä, että rahalla saa liikaa näkyvyyttä, että olisiko se ehkä hyväkin asia? Heipä hei! Ja tiedän, saatan heilutella käsiä paljon, mutta se on retorinen keino hämätä sinua sanallisista taikatempuistani. Mene pois päältä.